No niin, nytpäs ollaan tässä koko päivä siivottu. Mitä se kello? Se on 7:50. 7:50. Joo. Pidetään pieni ruokatauko. Tai siis minä olen siivonut kämppää. Artsi on laittanut autoa. Sitäkin. Ja mitä muuta se nyt oot tehnytkään. Tai sit sitä kiikkuu vielä vähän korjata. Sitä, joo, vähän sitä, että siihen pitäisi varmaan se riepu jossain vaiheessa, kunhan nyt kereettään. Niin, pitää ommella se riepu siihen. Mutta se nyt kerittää tässä ihan lähipäivinä, ei tässä ole mitään, jos vaan jaksaa. Nyt on viimeinen kortisonipäivä, sen takia minä olen riehunut itsekin täällä. Koska huomenna minä en enää jaksa välttämättä hirveästi riehu. Mutta minä nyt kokkelen tätä tukisukkahommaa. Joku oli vihjannut, että tukisukat vois vähentää noita hermokipuja, niin kokeilenpa sitä. Mutta ei siitä se enempää. Meikäläinen vetää sen leipänsä ja teesä. Totta kai sohvalla, joka on meidän mieluisin syöntipaikka. Joo, pitää minun lähteä se tee hakemaan. Niin, ja katsoppa samalla se pannari sitten. Jos se viitit vielä leikata meille ja pistää reilulla hillulla palaset sieltä, niin se nyt on vähän semmoinen paksumpi pannari. Mietin pienessä siinä sen. Joo, ei se mitään haittaa. Ajattelin, että sulatan sen voin siinä mukavasti. Niin. Joo. Ja sitten lähdetään kahtomaan Artsin saannoksia. Ruppeehan Ailkin syömään vähän siinä ruppeen. Ailalla on siinä nyt vähän tämmönen, sillä on papanoita ja sitten leipäjuustoa, mistä se tykkää paljon. Vai juustoleipää, kummaksi sitä sanoo? Ei sillä nyt on nälkä näkyy ollenkaan. Joo, vetästään ruuvat tuossa tai ruuvat, pannarit me on syöty jo pitkin päivää aina jotain pientä, niin ei tässä hirveitä nyt ole tehty. Eikä siivouspäivänä jaksa ruveta kokkaamaan. Mutta käsitöitä varasin jo tuohon taakse, niin että jos yöllä jaksasin, niin pitäisi se toinen hiha vielä neuloa tuohon. Sitten minä vielä ajattelin, no oikeastaan ne nyt on vähän minun kanavan juttuja, mitäpäs minä niitä aatoksia tähän laittelemaan sen kummemmin. Joo, mutta Artsi etsii sieltä pannaria. Löytänöököhän. Onko se valmista jo? No niin. Päästään pannari syömään. No niin. Artsi laittoi mulle liikaa. Se joutuu syömään vielä ensin. Minä otan tuosta sulle osaa ennen kuin minä syön, kun mulla on nuo leivät vielä. Kylläpä sinä oot ja pannarin surma. Sinä jaksat. Joo, on kyllä herkullista. No voin kuvitella, kun pistin aika paljon voita siihen pohjalle sulamaan ensin. Njam. Mitä on kollilla asiaa? Mitä on? Jaha, tämä on nyt tässä vaiheessa. Siihen pitäisi nyt ommella tuohon vielä se katos. Sehän uudistuu kummasti. Kummasti uudistuu. Mikäs täällä on tilanne? Mutta testataan. Käydään vilkaisemassa. Testataan, kun me en ole vielä käynyt katsomassa. No nyt on. Ai helekutti kun hieno. Kerta kaikkisesti. Aito tammipuinen havupuulattia. Voi hetsi viekkö ja tämmöiset penkit. Ja katokset ja kaikki jo tehnyt siihen. Ei, no katto. Oliko se katto tämmönen? On se semmoinen. No miten minä muistelin, että se ei näin hyvä ollut? Se näyttää paremmalta. Kunhan se vähän tieltä tämä verhoilu. Eikä hieno. No hyvänen aika senttä. No joha on. Ja sä oot jo ajanut tietysti sillä. Vähän tuossa pikkusen testin. Sä oot ottanut tuossa sen yhden läppyyskän pois. Niin otin. Oliko se muuten, jokuhan kysyy jonkun lehmiä? Se on juoma-automaattisten varmaan kotoisin joskus, mutta vähän muokkasin sitä. Niin, sä et ole kerinyt vielä vastata siihen. Vastasin. Ai vastasitko? Joo, tää on hieno. Kerta kaikkiaan. Kyllähän miltä se tuntuu siihen. No voinhan me kokeilla pidä tätä, en me jaksa yölläkään ja mennä. En tiedä pääsenkö minä tänne muutenkaan, mulla on niin paskana, en minä pääse tänne kuule. En minä tälleen pääse, ihan turha yrittää. En mennä ylös pääse. Pitää olla joku, josta mennä.
Eihän tästä nyt meikäläinen kato, miten me menen, kun ei pää tuonne mene. Ei minun jaloilla kuule mennä enää. Ne on niin paskana vielä siivouspäivän jälkeen. Joku vähän matalampi pitäisi olla. Missähän meillä oli kerran yksi semmonen matala jakkara. En tiedä minne se on. Tommonen vanne joku. Tai pyörä. Hei, ota se pyörä siitä. Jos sillä pääsis. Eihän tämmöiset paskajalat pääse minnekään. Pitele tätä, mutta älä kuvaa. Meikäläiset. Mitäs mie kuvaan? Mie kuvaan tämän taka-akselisysteemin tästä. Huonojalka ei taivu. Semmonen on varsi ja on vähän joka suuntaan. Tässähän on hyvä istua. Joo. Joku lähettää. Voidaan lähteä. Penkkiä voit sijaittaa mieleesi. Mistä se jättää? Tällä reunalla on tuossa se, millä sä pikkuus sinun siellä Miten? etureunassa asinne nurkassa. Ai niitä. No ei se tän hyvin paljon voi säätää. Ei mulla jalat mennä jo yli. Se läkäinen jos oot tässä sivulta siellä. No ei sitä tarvitse säätää. Tuohan kyyti, niin kokeilla. Siinä on vaihekaavio on tuolla. Eli tässä on tää herkkä alue ja pakki, josta jouspormuvat ylöspäin. Niin, ylöspäin. Niin. Mutta ykkönen on niinku... siitä on ykkönen ylöspäin. Ei tää mene. Siitä vaan kiertää. Ei tää mene. No miksi se mene? Meikö mene liikaa jouspormuvat? Ei, nyt meni pakki. Niin. No. Ei mene saa. Otahan me nostan kytkitä. Entäs jos mene pan kakkonen voi? En saa, kokeilehan itse. Ai jaa, se on niin jäykkä. Mitenkä äkkiä tää lähtee? Mikä sillä oli? Se purki. Kääntyykö tää? Kääntyy, se kääntyy tosi näppärästi. Hattu lähtee päin. Ei oikein hyvin näe. Ei oo tuulilassia tullut pestä. Vitsi, tämähän kulkis vaikka mitään. En minä nyt lähde ajamaan vaikka mitään. Ja voiko olla rannassa käydä? Voipi siellä käydä. Tää menee tuonne ojaan. Ei mene. No oli jo menossa. Ei. Tässä on hirveän kova vauhti jo näin. Voiko suoraan ajaa? Aja. Niin tuosta olette aina käynyt. Jos mittari uupuu ja vielä ei tiedä kovasti kun mennään. Niin putoo tuonne yhteen. Niin. Mitenköhän ne joutuu? Näkyköhän tuosta. Totta näkee. Tässä on yllättävän iso ykkönen. Onko se kun se on normaali välityksillä? Niin, tää ei oo mikään traktorihomma. Elähän nyt, kun tuossa on hirveä kuoppa, ei perhana sen. No kun tää sammuu. Siitähän se vaan, siellä on ranta. Siellä on ranta, käy tuossa kantamassa. Vieläköhän takaisin lähtee. Tässä on nyt ykkönen jäi päälle. Mitenköhän minä sen kyytiin takaisin, mutta kai minä jotenkin. Mikä on alastaan
Onpas Joutsen jättänyt sulaan tänne. No niinpäs on. Niinpäs on, mutta Joutsenillähän on nyt huono suuri ollut. Saa nähdä miten. Jäätäkö yhtään eloa? Niin. Katso on jo kuollut. Tai hävinnyt. Sittenhän tuo pussi, tuo ei oo muuten hyvä. Joku lintumerkki. Vielähän se olisi vähän hiekkaa vailla. Vielä olisi vähän hiekkaa vailla tänään. Niin on. Tää on aika hyvä tilanne. Tuossa on vielä loppukassa. Laita vaan sinne. Se on varmaan tuon kaavinkoneen hytistä tippunut, kun siellä se viereksi. No sepä voi olla roskapussina tää. Niin. Tää on kyllä viihtyisä paikka. No, jatkahan siellä siitä. Paljonkohan tossakin on vettä nyt. Tässähän voisi käydä uimassa. Siinähän pystyy, sehän on aika hyvä tupo. Niin. Mutta ei siinä vettä ole semmonen, olisiko metrin verran syvimmillä. Niin, no eipä sitä enempää tarvitse. Sen, että kastautuu. Pitäisi käydä joku päivä täällä. Niin. Kyllä se ottaa niin nyt kun lämmin olosta vettä on tuossa, kun aamupäivästä aurinko paistaa. Niin, ja kun lämmin viikonloppu jos on tulossa, niin nyt on muuten lämmin yö tulossa myös. Niin varmaan on. Tuntuu lämpimältä tuuli. Niin. Niin on. Joo, tää on. Rantakirppuhan tää on. On tästä, että onhan tänne vähän jäänyt. Muutama mesimarjan noita vielä. Ihan hyvä. Kyllä ne siitä saattaa vielä levitä. Se olikin toinen. Eiköhän mie pääsisin nyt tänne. Näyttää takaisin. Aika hyvin starttaa. Sinä olikin ykkönen. Voisitte sekin sanoa ajua. Joo, ajaa vaan. Koskella ajaa ihan vaan täällä perään. Opihan siitä ajua. Ja nyt multa kohta irton vaan kytkimeltä jalka ja tässä en saa vaihtaa. Meni väärään kohti tuo jalka. Ja se nyt on huonossa kohti, on jalka. Panko mie vappaa? Laita. Katos kun se menee niin tuonne tuonne. Ei tämä mene päälle. Miksi mie en tätä osaa? On vähän tiukka. alakun jäykkä vielä. Vähän tiukka. Ei siellä Joutsenia näkynyt. Ei muuten katsottu tuota. Tässä on se monttu. Tuossa on se monttu ja tuolla on se oja. No, mutta tässä on hyvä jousitus. Ei perhana. Niin ei tullut katsottu, olisiko järvellä näkynyt. Vitsi tää kaatuu kohta. Minnekä? Ja kun tuolla on tuommoista huonoa kohtaa. Niin on. Jotta ei menisi maa tuolta alhaalta päin. Niin. Ei, tää on kyllä hyvä. Tää on mukava auto. Rantakirppu. Lavalla voi olla vähän semmonen, että ei ehkä lavalla. Oi, hitto, tässä on kauheeta. Lavalla ei oo ehkä tää semmonen niinkään. Vai mitä luulet? En voi ehkä tuonne päin kääntyä vielä. Puolen litran tankilla ei kovin hirveän kauas muutenkaan. Ai jaa, no enpä lähdekään sitten. En me lähdekään tuonne eilen. Ei lähdetä kylille. Joo.
on mukava. No niin se tuonne hitsasit lisää noihin, että kun oli vähän kulunut. Joo. Oho. Niin. Tulee hyvää tästä. Pitää katsoa, jaksaisiko huomenna ommella sen räti. Niin. Joo. Tähän olisi hyvä vaikka tässäkin tää kiikku. On se pihassakin hyvä. Mutta pihassa on. Mutta tässähän olisi hyvä olla täälläkin, vai mitä? Minä tiedä se. Vai olisiko takapihalla jossakin, kato siellä omenapulluna? Siinä olisi nätit näkymät. Näkyisi tuonne pellolle. Tää? Pihan puolellakin varmaan. Niin, kyllä siinäkin. Siitähän voidaan tapella, missä se on. Kyllä möllä osaattaa tapellakin. Nyrkkitappelu pidetään. Ei tosissaan. No niin, se on nyt koeajettu. Se oli hyvä. Pitkä aika ensimmäisiä ajoin. Niin. Mihinkä se vaijari tuli? Tämä on noppeusmittarin vairi tässä. Ai jaa, mennään se panna noppeusmittari tähän vielä ihan. On se noppeusmittari. Missä siinä mukaan se oli, kun sä sanoit, että nopeus? Se on lattialla irtalla. Ai jaa, niin, no se jos on irtalla, niin en minä näe täällä mitään tällä lattialla. Ai vai siellä? Tiedän. Ai niin siinä on tuo. Kato sitä. 600, mitä täällä on ajettu? 606 kilometriä. Älä kato vierin. Miten niin? Näin pähän tää on. Eikö tää tästä ihan oikein pähän, minä katon tätä? Niin. 606 kilometriä. Niin. 900 metriä. Niin, 606 niin, kilometriä, minä sanoin. Ei, Että vähän ajettu. Ei, kun 600. Vähän ajettu auto. Saattaa olla, että tuo mittari on Minäpä tuohon penkille se. nollattu silloin. Niin. Kun me ollaan rakentanut. Niin siellä olisit voinut ajaa 600 kilometriä tällä jo pellolla. Tällä niin kuin, mikä on ajaneen. Niin, peltoajossa. Aika hyvin. Kello alkaa olla. Joko se on 10 uutiset olisi, mutta mehän katsottiin jo 9 uutiset melkein kokonaan. Ei tässä jaksa enempää. Mitä? Tule tänne. Tai älä tulekaan. Täällä on likaista. No minäpä tulen. No äiti tulee sinne. Mau. Sait just kaikki herkut. Niin. Sait herkut. Sait herkut. Ootahan Aila tulla ihan heti. Joo. Tämmönen tappaus tällä kertaa. Sä oot koko päivän täällä ollut. Nyt on niin innoissaan. Ei malta pois lähteä. Ei tarvikaan sen puolelle ihan jokainenhan saa tehdä niin kuin haluaa. Sitten nyt kuitenkin yhteistä sekin läpi. Jaa. Mikä siinä, että se ei toimi sitten? Se on vähän tarttunut ja juminut kiinni. Ai niin, siellä sitä herkistelet? Vai? Niin. Se on varmaan päässyt vettä sisälle joskus. Niin, jos se on vähän ruostunut tai jotain. Sitä se aina... Vai nyt se ei ottaa öljyä sinne vaan? On sillä ollut liikkumassa jo monta päivää. Täällä on hyvä kopero, niin... Niin, se vähitellen valluu. Vähitellen immes. Tää on välillä ohkaisen posi. Hyvähän se olisi nähdä paljon, kun sitä kuljetaan tuolla. Niin, ja kun se kerran on siihen laitettu, niin Niin, ja kyllähän tuossa nyt, kato, kunhan pellot ajaa, niin tuollahan on hyvä ajella. Tämähän on vähän semmoinen peli, että tällähän saattaa vaikka vähän hurjiintua. Niin, tiellä hurjiintuu. Se vaarahan siinä on.
Äsken jo teki mieli tuonne tielle lähteä. On, mutta tässä on kuitenkin jonkun verran, tää on aika kevyt, niin semmoista Niin. pirteittäkin. On varmaan. Meillä on vähän liian lyhyt tuo tie. Mutta lavalle tää ei oikein sovi. Tää on liian nopea kiertämään sitä lavaa. Niin. Se joku törmää siinä heti. Tai jotain tapahtuu. Ellei sitten tuu tehtyä tuohon peräyhteyteen jonkunnäköistä Niin, että alennusta, että pikkusen olisi pieni vähän kierro hiasta vaan. sen, niin. Niin, pellollakin se voisi olla hittana siis käyttövehkenä kun parempi. Sitä ajatellen tässä oli toinen vaelati joskus perässä. Niin, Mutta se toinen laatikko särky, niin se on ollut nyt tälle yhdelle sitten. niin. Niin, siihen vaihoi sen laatikon vielä äskettäin. Tai siis vasta Niin nyt. vaihoin vielä tuossa se laatikko, mikä oli tuossa paikallaan, se naputus siinä, niin Mikä siinä löytyykö se vika? sitä on vielä kaahtanut sen tarkemmin. Tässä on se osa. Niin. Siinä oli joku vika. Tässä on joku häiriö. Se jäi tämä rengas tuohon tielle, siihen joku lentää nurin. Sen kuuluu tässäkin. Niin kuuluu. Kerran kierroksessa Niin, on johonkin osuu. Joku osuu johonkin kierroksessa. että vähän niin kuin haiskattaisi siltä, niin kuin olisi jostain hammas poikki tuolta sisältä, mutta Voi olla. Tuossa kun näytät välikosta. näkyykö sieltä? Kun ei lampu näe. Ainakin tuo pääakselin ensimmäinen pyörä näyttäisi ehjältä. Sitten tuolla alempana on toinen, mistä sinne näkyy valo tuolta. Nyt naksat. Siinä on se vika jossain, mutta missä se näkyy, niin sitä ei tiedä. Nyt naksattaa vähän joka kerta, kun tuossa kotin naksat. Sillä on vain joku kohta vähän kääntynyt tuohon törmään. Ei se niin nopeasti näe kuin se. Miksi tuossa yhdessä kohti, kun aina käännät, näyttäisi, kun olisi isompi reikä joku. Siinä kohti jossain. Vai näyttikö se vaan, kun tuossa kameran kautta katsoo, niin vähän hankalampi. En tiedä, mutta kauheita metakkoa piti, kun Niin, kävin piti. kokeilemassa. Ai jaa, niin, mutta piti niinku siinä jo käydessään silloin. niin käydessäkin naketti, mutta sitten niin kuin ykkösestä kolmosen, niin joka vaihteella kolmonen kaiken eniten. Jaa, se oikein kolmosella pystyy ajamaan. Sehän viepi jo hullun vauhtia. Käsistä lähtee kolmosella, tämmönen vee. Ei sitä löydy sitä vikkaa. Antaa olla. Onhan noita laatikot maailmassa. Jossain hampassa sillä on se. Niin, on varmasti on joku, se osuu joku, kohta se on kääntynyt jotenkin. Tämä on vääntynyt. Pitääkö tää vie takaisin tästä? No tähän joku kompastuu sitten, mutta mistä se otit? Ai. Vastaantuu minun puhas mekko. Ai se on ensimmäinen kerta. Ne pääset tänne. Ai helve. Hele. Mitäs me nyt teen, kun tässä on tuo eessä?
Oi. Se ei nyt ihan lähtisi. Minne sä? Oi. Nyt ei lähteä koiran kaveriksi nyt tuon. Joo. Homma on kokeiltu ja testattu. Tekkoiltu ja koostattu. Koostattu, miten se sanotaan. Et siellä sitä kuitenkaan mihinkään enää laita. En meillä laita, mutta se voi olla, että se on tässä päässä se niin tuntuisi olevan heti tuossa se kyttiakselin polppiessa laatikkoon. Joo. No, se oli semmonen tappaus. Tai sitten sitä on tuo laakerisärkymässä tuosta. Niin. Mahdollista. Luoja tuotte tietää, mutta ei kerro. Eikä se Artsikaan nyt tällä kertaa tiedä. Niin, kyllä se selvisi. Selvisi, jos kahtos. Purkamaan, mutta Mitäpä nyt sitä? on hiljainen laatikko paikallaan, niin se sopii. Niin. Mitä suottaa noita purkamaan? Turhia työtä tekemään. Huhhuh. Sitten jos tarvii, niin eri asia sitten. Kolli täällä makaa, kun rattopoika. Kolli makaa kuin rattopoika. No mitähän sinä vielä? Just sait ruokaa lisää ja herkkupaloja. Ei ole muuta oikein antaa. Mitä ottaa? Pitääkö sille vaihtaa kylmä vesi vielä yöksi? Niin